Tervehdys! Me ollaan nyt Nean kanssa Etelä-Koreassa reissamassa vähän yli 3 viikkoa. Me aloitettiin Seoulista, joka on aina trendikäs ja hauska paikka olla ja siellä on paljon tekemistä. Siellä oli kova härdelli päällä, niin me lähdettiin siitä sitten, otettiin Train to Busan. Ja nyt ollaan täällä Busanissa. Täällä olisi tavoitteena käydä katsomassa vähän nähtävyyksiä ja kirsikan kukkia metsästä. Ja tänään ehkä mennään vielä saunaan, Jjimjilbang-nimiseen juttuun, korealaiseen kylpyläsaunasysteemiin. Mut nyt ollaan Lotte Martin katolla ja täällä on ihan hauskat maisemat. Me yritetään löytää jotain eläimestä, mutta tää ostari on vaan aivan liian iso. Ilmeisesti pieni kielimuuri, tää oli vaan eläinruokaosasto. On täällä jotain pikkueläimiä. Siellä on vaan beba esissä. Tuossa olisi vieressä Busan Tower, mutta me käytiin jo yhdellä näköalapaikalla tänään, niin se riittää. Monesko kertotaan ne, kun me syödään Korean barbecuet? Mones. Savustettuja kananmunia. Kerro, missä me ollaan ne. Mä muistan paikan nimeä. En mäkään. Me tultiin tänne Busanin Gumcheon Cultural Villageen. Mitään kauhean älykästä sanottavaa mulle ei tästä paikasta ole muuta kuin, että tosi nätit maisemat ja hauska justissa eksyä ja vähän niinku explorata tätä niinku näitä pikku kujia täällä ympäriinsä. Jatketaan vielä vähän matkaa ylöspäin. Löydettiin munarata. Tämä näin tässä. Mut kaikki munat on jäänyt jumiin tonne jonnekin ihan päätyyn. Ei oo munia nyt. Käveltiin tämmöiselle food marketille ihan vahingossa ja sitten nähtiin tää mesta ja katsottiin kuvia, että noin näyttää ihan kivolta, että halutaan kokeilla kaikkea dumplingia ja mitä noin on tommosia vähän sushin kaltaisia rullia ja nuudelikeittoja, niin ajateltiin aika pienen näköisiä annoksia, että tilataanpa vaikka 4. Nyt varmasti riittää sitten. Eivät olleet ihan pieniä annoksia. Saa nähdä, jaksetaanko me syödä näitä kaikkia. Tultiin tänne Ucheon River-puistoon tai jokipuistoon. En ole ihan 100% varma nimestä. En ole tehnyt mun tutkimustyötä kunnolla, mutta tänne tultiin nauttimaan kirsikan kukkeja, syömään vähän mansikoita, jotka on jo loppu, mutta tuolla heitellään kirsikan lehtiä. Täällä on ihan festivaalitunnelma selkeästi. Kirsikakukat on vähän semmonen festivaalin aihe.
lauantai-päivä tietysti myös niin paljon porukkaa. Nealle täytyy saada vähän hattaraa. Tässä on pikkasen jono. How to make a happy Nea? Parasta hattaraa pitkään aikaan. Me tultiin Jinhaen vanhalle juna-asemalle, joka on toinen aika kuuluisa paikka täällä kirsikankukkien katteluun, koska täällä on junarata, mille pääsee kävelemään, ja sit siinä on ajettu myös pysäytetty juna, jossa saa hienoja Instagram-kuvia. Me ei kyllä yritetä sinne ryysikseen nyt ihan turhan lähelle mennä, mutta käydään nyt nopea vilkase. Tuossa on nyt se juna ja tossa on jono. En näe edes kuinka pitkälle se menee. Jos haluais päästä kuvaamaan siihen selfieä, mutta hauska juttu täällä on se, että tää junarata on suljettu festivaalialue ajaksi, niin kun nuo paikallisbussit on niin täynnä, niin ajateltiin, että me vaan kävellään tätä junarataa pitkin seuraavalle spotille. Nyt tultiin tänne tämmösen Kirsikkakukkajoen rantaan, tai urolta vähän enemmän näyttää. Ja nätin näköisiä noi kukat, mutta ihan sikana porukkaa taas täällä. Eikä tuu vähän vappu mieleen tästä. Välillä pitää ottaa vaisesti. Tänään me lennetään Jeju-saarille tuosta Gimhae lentokentältä. Niin tai Gimhae, mikä se missä? Gimhae. Niin meillä on vielä vähän aikaa ennen sitä lentoa, niin me tultiin tähän joen rantaan, joka on ihan siinä lentokentän vieressä. Ja täältä löytyy ehkä tähän mennessä yksi parhaimmista kirsikkakukka-spoteista, jos niinku valokuvauksellista ajattelee, koska täällä ei ole kauheasti porukkaa. Kukkapiknikille kyllä varmaan vielä löytyy joku parempikin paikka, koska tässä on iso moottoritie tuossa ihan toisella puolella, niin siitä tulee vähän meteliä. Näitä kirsikankukkia on oikeasti kilometritolkulla täällä joen rannassa. Ihan tajuttomasti. Täällä ei haittais kyllä käydä lenkilläkään, täällä on sen verran nätit maisemat. Ja Chiganen 6 kilometriä. Kuinka pitkästi tätä oikein on?
Nukuttiin tänään pitkään ja herättiin Jeju-saarelta Sequipon kylästä. En tiedä taaskaan lausunko sitä oikein tuota nimeä, mutta joo. Lähdettiin sitten kiertämään kävellen tätä kaupunkia, koska karttaa katsoessa huomasi semmoisen hauskan fakta, että täällä on 3 vesiputousta ihan tämän keskustan ympärillä. Tai tämän kaupungin ympärillä niin kuin parin kilometrin säteellä. Siinä lukee, että saa mennä, ei ole kielletty, sen kun menet vaan. Muuten tää mesta on aika fine, lukuun ottamatta noita jäätäviä pudotuksia joka suuntaan, mutta tää tuulee ihan järkyttävästi, niin vähän kuumottaa seiskellä tuolla reunalla. Siinä lukee ihan selkeästi mene tästä. Ne haluaa mennä tonne majakalle, joka on jossain tuolla takana. Siinä on aika pitkä matka näitä betoniporsaita pitkin. Mun mielestä se on huono ajatus. Neidän mielestä se on hyvä ajatus. Yleensä tää ei mene näin päin. Mä luovutin. Rupes kuumottamaan liikaa meidän molempien puolesta. Tänään tuuli ihan huolella ja me oltiin aika väsyneitä, niin me tultiin vähän kämpille levähtää. Tarkoitus oli mennä syömään, mutta kaikki paikat oli kiinni. Meni ihan kirkkaaksi tää. Ne katso näitä kuvia ja videoita tältä päivältä, niin tarkoitushan meillä oli mennä katsomaan vesiputouksia, kun niitä 3 kerran tässä vieressä on. Mutta ei me sit koskaan päästy yhdellekään. Mutta ihan kivat maisemat tässä meillä. Päädyttiin vuokraamaan sitä auto tänään, niin lähdetään. Mikä tän merkki oli? Kiia. Kiialla nyt vähän ajelua Jejua ympäri. Ensimmäisenä kohteena on tarkoitus löytää varmaan Mazeland, semmonen, nyt katsotaan jos aamupalaa matkan varrella löytyisi. Ihan kiva spotti tälleen aamupala-ish. Dunkin Donuts. Ollut meillä vähän nyt tässä näin tapana. Rantalentopallo on kivaa. Oikeesti. Ihan sileetä täältä. Osaako karheeta? Verrattuna tähän. Tiedätkö kun on se semmonen fobia, reikien fobia? Ai. Tää olisi aika hyvää matskua semmonen. Nea nyt reipas kuski. Mä ajan taas sit kotipuolessa, kun mulla ei tätä International Driving Licensea nyt tälle reissulle tullut. Driving license.
Tultiin tämmösille labyrinttimestalle. Saa nähdä, päästäänkö me koskaan ulos täällä. Täällä pitäisi olla kolmivelhoturnajaispokaali. Mutta ei oo. Vai oot sä mun pokaali? Tää kivinen labyrintti oli oikeesti aika hauska. Se oli ihan haastava. Siellä oli oikeesti semmosia fiiliksiä, että hei, tonne pitää mennä ja sit yhtäkkiä onkin ihan umpikuja. Tää voi pelata näitä tämmösiä labyrinttipelejä. Tai oikeastaan noita labyrinttejä, mitkä tuolla pihalla on, niin tämmösen labyrinttipelinä. Tulee mieleen, kun mummolassa oli se semmonen pienempi versio, missä oli niitä reikiä. Mutta tääkin on aika hauska. Salaisuus on se, että kokeilee tälleen, että missä kohtaa se tuntuu, että se on oikeassa paikassa. Tossa se ei oo, koska se on vähän rako. Mutta tässä se on aika hyvä paikka tuossa. Eikö ole vaikea? Hajottaa päätä. Mennäänkö syömään? Joo. All you can eat merilevä buffet. Pitkillä syömäpuikoilla vaan ottaa. Hauska tämmönen kahvila tässä ihan rannassa. Takapihalla on tämmönen lasiboksi, missä voi nauttia kevätkelistä ilman, että tulee kylmä. Ja sit jotain tämmöstä appelsiiniteetä. En oo vielä maistanut. Lämmitä. Makeeta. Tosi makeeta. Tonne olisi tarkoitus haikata. Nyt aloitettiin haikkaaminen ja tuolla porteilla sanottiin, että edes takas kestäisi 50 minuuttia. Me ollaan paremmin saa menty ja voitaisiin kääntyä takaisin. Ei. Mutta kello on nyt 17.34. Katsotaan kuinka kauan meillä kestää. Jes, huipulla ollaan. Suunnin piirtein 15 minuuttia kesti tulla tänne ylös. Jos sä tuut käymään tänne näin, niin kommentoi alle, että päästkö nopeammin. Are you YouTuber? Tai kauan sulla kesti. Mietittiin, että tää kraateri sopisi hyvin. Tai mä mietin, että se olisi joku tommonen valtava Beyblade-areena. Mutta Nea oli sitä mieltä, että sinne sopisi aika hyvin huispausottelu ja siihenhän se sopisi aivan mainiasti. Ei tarvitsisi kuin pari salkoa lyödä tonne noin ja tässä on katsomokin jo valmiina. Niin. Ois paljon säästynyt CGI:tä, jos ne ois kuvannut täällä se maailmanmestaruuskisat. Paitsi että varmaan lentäminenkin on jo CGI:tä. Parasta onko vuoren huipulla on wifi. Korea. Tultiin merenrantaan aamupalalle, ostettiin ajaessa tosta tien varressa, siellä on sikana semmosia
kojuja tai semmosia koppeja, mistä voi ostaa paikallisia appelsiineja tai mandariineja, mitä nyt liää, sitrushedelmiä. Ja sit otettiin vähän varrasta ja semmoista. Nyt tultiin vesiputoukselle. Pakko nyt yksi ainakin käydä, kun täällä niitä on vaikka kuinka. Semmonen unohtui, että vesiputouksessa niin, pitäisi olla satanut, että sieltä tulisi vettä tai lumisulaa, mutta ei tähän nyt ole oikein mitään vesiä sadellut. Niin saatiin vesiputouksen sijaan pisaraputous. Tää on aika jyrkkä silta. Jalat alkaa olla sen verran väsyneitä, että tuommoisten mäkien kiipeäminen on vähän raskasta, niin parasta aktiviteettia täällä on ajella rantatietä ja etsiä kivoja piknikki- tai kahvilaspotteja. Tullaan tämmöisessä mukavassa rannassa. Mutta jatketaan matkaa, eikö? Joku kahvila? Joo. Lattea? Kyllä. Otettiin lounasmestasta kimbap-rullia mukaan ja nyt stopattiin piknikille tälleen järven rantaa tai meren rantaa. Ja tuolla pihalla on sen verran kylmä tuuli, niin syödään nämä kimbapit tässä autossa sitten. Maisema on jees. Kyllä. Päätettiin lentämisen sijaan tulla takas mantereelle tämmöisellä lautalla. Paljon rahaa tällä kikalla ei säästänyt, koska paikallislennotkin on niin sikahalpoja, mutta tää on ihan hauskaa tämmöistä vähän hitaampaa matkustamista. Täällä on matkustajat jaettu semmosiin loosseihin, semmosiin missä voi makoilla ja pistää vaikka oman piknikin pystyyn. Ihan hauska silleen yhdessä loossissa aina useampi porukka tai useampi matkustaja. Säästää aika hyvin tilaa ja sit voi ottaa myös oikeesti niinku pitkälle ja vetää siinä. Aika mukava tapa tää on matkustaa. Seuraavaksi me mennään Mokpo-nimiseen kaupunkiin. Siitä eteenpäin mulla ei ole ihan hirveästi tietoa, Neija tietää enemmän siitä. Se on suunnitellut tästä eteenpäin. Me ollaan nyt Jeonjussa, joka on ilmeisesti bibimbapin semmonen kotipaikka, mistä se on lähtöisin. Ja bibimbap on nimenomaan semmonen ruoka, mikä on mun yksi suosikkiruoka täällä Koreassa. Ekalla kerralla kun mä söin sitä, niin mulla ei mitään kärryä, että miten se kuuluisi syödä, mutta se on vaan tommonen potta, missä on erilaisia ruokia ja se on vaan tarkoitus sekoittaa sitten aivan sekasin. No. Me ollaan täällä Hanoka perinnekylässä ja
Tuommoisten jälkiruokien ja korealaisten herkkujen syömiseen tää paikka vaikuttaa olevan aivan niinku priimaa. Tultiin tämmöiseen temppeliin tai onks tää linna vai palatsi. Ja täällä on paljon porukkaa, jotka on vuokrannut tai omistaa tommoset perinteiset asut, niin liikkuu täällä niissä. Mikä se on? Kuulostaa jotain yleiseltä hätämerkiltä. Tai sitten. Joku hätäsireeni. Toivottavasti Pohjois-Korea ei pommita meitä maan tasalle. Toivotaan. First try. Ei ollut. Eli mä en anna sun leikata tätä sen näköiseksi. Tein sen jo. Sori. Mitä sä tilasit ne? Papukeittoa ja riisimöykyllä. Riisimöykkyllä. Se näyttää aika kuumottavalta, mutta se on yllättävän hyvää. Varsinkin kun lisää vähän sokeria siihen. Sitten tulee ihan... En mä tiedä, ei tuu kotimieleen, ei ole kyllä mitään mitä olen aikaisemmin syönyt, mutta ihan syötävä. Sitten meillä on dumplingia ja nuudelikeittoa. On melko unisen fiilinen tää Hanok Village nyt niinku maanantaina, että verrattuna viikonloppuun kun oltiin tässä eilen. Tää oli ihan jäätävä härdeli silloin. Nyt täällä on melkein tyhjiä kahviloita, vaikka on näin nätti keli. Mihin mennään seuraavaksi? Mural Villageen. Yes. Missä on Totoro? Tällä kertaa tultiin vähän hoosempaa bibimbap-mestaan. Pikkasen enemmän side dishes. Tultiin juomaan Macho-nimistä riisiviiniä. Se on tämmöstä valkoisen harmaata litkua. Aika hyvää. Tämä maistuu semmoiselta vähän semmoista hiilihapposelta, ei kauhean makeaa viiniä. Oikeastaan niinku vähän semmoista mauttimaista viiniä. Sitten tuli tämmönen iso pannullinen. Se on niinku melkein puolillaan täynnä sitä, siellä kestää hetki juoda kahvia. Ja sitten siitä mukana tuli tälleen vähän pari ruokaa. Mutta niin kuin tavallisesti me ollaan aivan pihalla, mutta rohkeasti vaan käydään käsiksi tähän ruokaan ja katsotaan mitä siitä tulee. Saavuttiin takas Souliin. Me majoitutaan kohtuu lähellä Seoul Stationia tänään ja tässä on ihan kivat näkymät myös tuolla taustalla toi Seoul Toweri. Meillä on täällä pari päivää. Käydään kiertelemässä vähän katsoa nähtävyyksiä ja sitten me lähdetään kohti Japania. Mutta tänään me löysimme meidän katolta leuanvetotankoja, tai oikeastaan ne on pyykkitelineitä, niin exercise is good. Makea tää Hanok Village.
aina, niin kuin aina, näyttää hienolta nämä vanhat talot, mutta täällä saa olla oikein silleen niin kuin, tää niin kuin esterata, kun täällä kävelee ja kun täällä on näitä kuvanottajia niin paljon, niin voi ottaa haasteeksi, kuinka moneen kuvaan päätyy. Tää mesta on vähän niinku korujen Olli Wanders. Eikö niin? No vähän joo. 이러지도 못하는데 잘하지도 못하는데 어떤 생각 지금은 언니가 달리 다르게 언니가 처럼 바보일 것 같은데도 그렇게 생각해. No niin, meillä on nyt viimeinen päivä täällä Etelä-Koreassa. Me ollaan otettu vähän lungisti tää päivä, lähdetty vaan kävelemään ja päädytty tämmöiseen kivaan puistoon. Niin, meidän reissu nyt Koreassa loppuu. Me jatketaan vielä Japaniin. En tiedä, teekö siitä tämmöistä logia. Ihan varmasti teet, et sä voi jättää kuvaamatta siellä. No joo. Sitten kun mä joskus hamassa tulevaisuudessa saan tämän videon editoitua, niin mulla on vähän epäilys, että tästä tulee aika pitkä. Niin onneksi olkoon, jos katsoit tämän kokonaan loppuun asti. Ei tässä muuta. Me otetaan loppupäivä lungisti vielä ja käydään syömässä ja silleesti. Tää on aika hauska tää puisto täällä, kun täällä on semmosia urheilulaitteita joka puolella ja tuossa äsken oli myös semmonen puiston urheiluosa, missä oli niinku oikeasti painoja ja kaikkea semmosia niinku pysty penkistä nostoa ja tommosta tekee. Siellä oli kun on lihaspappoja vetämässä treeniä, mutta en tiedä toimisiko Suomessa, lähtisikö kävelemään painot tai jotkut teinit tulis paskomaan ne tai jotain vastaavaa.